Ciao ja tervetuloa uuden jakson Survivalista pariin. Ja nyt me voitais aloittaa sitten sille, että me laitetaan nämä ovet paikoilleen. Päästään ovesta sisään. Ja ruvetaan miettimään tällä kertaa sitten, että mitä me laitetaan tänne muualle. Esimerkkinä sitten, että mitä vittua mä mietin täällä. Tällä hetkellä rupesin miettiä, että miltäköhän tää näyttäisi, tää designi. Näyttäkö tää liian köyhältä? En mä tiedä. Jos me tehdään tästä, niin kun... Anteeksi vittu, mitä sohdut? Jos me otetaan teidät pois tuolta, koska teistä ei ole kovin paljon hyötyä tällä hetkellä. Niin jatketaan tälleen. Tästä tulee aika ruma, mä tiedän, sorry. Mutta siis talohan ei ole tärkein. Tähän vaan näin. Elikkä seuraava juttu olisi se, että me tehdään niin kuin tästä näin, tästä näin, tästä näin, tästä näin, tästä näin, tästä näin. Hakataan yksi kerros tätä pois itse asiassa. Sori kivet, mä sulatin teidät ihan turha. Näin, näin, näin. Ja näin. Noin ja. Noin. Ehkä mä en laita tuota alinta kerrosta ollenkaan tuohon. Eiks mulla ei mulla ei sitä pikaksea, ei ku aksea. Nimenomaan aksea ja pikaksakaan, kyllä, omas. Eiku niin, tässä ei oo sitä, että se muuten vaihtaa ite meidän paikkaa itsestään, joten jatketaan. Eli me voitais ottaa tahallin kerros pois ja sitten yllättäen laittaa tähän vähän lasipaneeleita. Eli kaikki meidän lasit on meidän inventaariossa ja tähän näin. Ei, miten se meni päin? Jos tää menee näin, noin. Ei. Anteeksi, miten menee lasipaneelit? Onneksi täällä on tää. Aina menee niinku tolleen. Jaa. Okei, ja sit otetaan tää pois tosta. Jatketaan. Hetkinen, me voitais tehdä näistä turkooseja. Meillähän on fluoridia aika reippaasti. 6. Tästä. Nää lapiksesta ei pysty tähän mitään erikoista. Miten menee eriväriset lasipaneelit? Miten ne tehtiin? Täällä nyt näy yhtä lasipaneelista mitään. No, testaillaan. Mä harkitsen, että se olisi niin kuin näin. Se on toisinpäin. Nice. Ei kun älä oikeasti sano, että ne menee niin kuin näin. Sitten se menee noin. Se menee noin ja sitten se menee vasta niin näin. Joo, eli me ei voida värjätä suoraan lasipaneelit, joka on Minecraftissa näköjään aika tyhmästi tehty. Mä haluan mieluummin lasipaneelit, koska ne on paljon siistimmän näköisiä. Kattokaa nyt näitä, sopii hyvin tähän designiin. Sitten tähän menee niin kuin... Tohon menee katto. Joten tähän jää niin kuin tauluille tilaa. Sitten voitais itse asiassa mieluummin jatkaa tätä näin ja... Otetaan vaikka noin yhteen ja laitetaan ne tohon ja missäköhän mulla oli vaaleat puut, tossa vieressä oli näköjään. Oliks toski 3, ei ollut 3, kun mulla meni tälleen.
Nice. Tää näyttää hyvältä. Mä voisin harkita tällä hetkellä semmoista pientä muutosta tähän. Nimeltä tähän ikkunat. Näyttäisikö tyhmältä? Tähän munassa se näyttää, kun eihän se toimisi. Jos me laitetaan vaan tähän ikkuna. Sitten tähän, mikä tähän tulisika. Tähän tulisi vaalea blokki. Sitten se näyttäisi tolta. Sitten tähänkin tulisi. Nice! Sitten... Miten se meni täällä se design vielä? Tolleen. Eli näin ylös. Kivekset siihen väliin. Kertaa kaksi. Ja tosta tulee väliä. Noin ja... Miten tää meni täällä? Eli... Tähän ei näköjään tunnu montaa väliin. Eli sori kaikille ihmisille, koska olen säätäjä. Mä olen about 5 yli ja kello on 15 yli, eli tää kestää about 10 minuuttia tää video. Ja mistä se alkoi ja mistä kohtaa? Se alkoi tosta oikealta alhaalta. Näin, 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 näin. Joo, mennään nukkumaan. Mä olen liian kaukaa. Tarvitsen lisää puuta. Mulla on tätä puuta ainakin aika reippaasti. Aha, no, sitä ei tarvi edes craftata. Mut meillä ei oo sitä birchwoodia yhteen. Tossa se kasvo näköjään. Nice. Jatketaan. Saadaankin jatkaa tätä projektia vielä. Talomme on pian siis valmis. Ja ensi jaksossa me mennään varmasti mainailemaan, siitä olen 99,999% varma. Mutta en voi kuitenkaan sanoa, että olisin 100% varma, koska en tosiaan ole 100% varma siitä. Koska aina voi tulla semmonen käännös, että me kuollaan, mulla menee motia, me ei pelata tätä enää ikinä. Okei, tuskin, mutta sekin on aina mahdollista täysin, koska mä menen aika helposti mun modin. Motini, miten sen sanotaankaan. Ja jatketaan me tätä nyt kuitenkin. Sitten aloitetaan. Oliko se oikealta ylhäältä? Joo. Noin. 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 Mennään sinne. Joo. Noin. 16 lasipaneeli lisää. Eiköhän näillä pärjätä ainakin hetki. Toki siihen meni jo 6. Sitten meidän pitäisi jatkaa stoneilla lisää, mutta meillä ei näytä olevan sitä, joten me heitetään semmoista siis sulamaan tuonne. Jos me oikeasti käytetään näin paljon stoneia tähän jo. Hei, eikö mulla oikeasti ole? Mulla ei näytä olevan yhtään enempää stoneia. Nice. Se jää siihen, mut mä ajattelen, että mä teen tollasen niinku toisen tuohon. Ja se ei edes mene. Eiku. Menee se. Sitten tuohon keskelle tulee tolppa. Mitäs se tulee tähän? Mä jätän se tolppa välistä. Koska, eiku hetkinä, jos mä tähän se tolppa jo tähän. Sitten 1, 2, 3, 4. Hei, se tulee näyttää jopa symmetriseltä. Okei, mutta me mennään hakkaan lisää kiveä tänne. En tiedä paljon me hyödytään tästä, mutta jatketaan silti. Mä halutaan muuten, tai mä ainakin haluan nähdä valolla kunnolla. Tää oli niinku huono asia silloin aikaisemmissa versioissa, eli 1.8.6 ainakin oli. En mä tiedä muista versioista, missä, miten ne toimii, mutta niinku 1.11 se alkoi toimia silleen, että tota... Tää näyttää valoa, tää Dynamic Lights ja tota...
Oli hirveän suolinen, kun mun kone ei pyörittänyt shaderissa ja masterilla oli silloin muminatutkassa shaderit ja siltä toimi tää ominaisuus. Ja sit mä olin, ei master, älä ei petä mua, älä käytä shadereita, muuta vastaavaa. Ihan oikeasti. Ja tota, sit niinku, tälleen. Sit mä olin hirveän suolinen masterille siitä. Joo. Ai ai, näitä hyviä aikoja. Ei todellakaan. Ei tuu ikävä. Miksi mä venasin edes tota kiveä? Mä voin vain jatkaa. No en ois kuule kauhean pitkälle päässyt. Ahaa, sinä mulkku. Toi, noin, noin. Noin, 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 noin. Ei kun nyt sit vittu. Nyt menee moti. Eli tää ei mennykään näin. Mutta me vedetään ehkä just tää seinä jopa loppuun ja sit mun pitää mennä käymään poissa, joten meneekö tohon toinen tollanen pilari? Sitten 1, 2, 3. Joo, menee. Me ei pystytä jatkaa sitä näin korkeaksi. Ennen kuin nämä kivet on sulannut, josta me pystytään nyt jatkaa. Joten me jatketaan ja oikealta ylhäältä alkoi toi. Sitten toi, sit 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 toi. Okei, tää on lievästi epäsymmetrinen. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että mä mä nyt harkitsen sitä, että mä poistaisin tämän koko leijerin tästä. Joo, näin mä siis teen. Ja joo, no, tästä tulee lievää säätöä, joten me nähdään ensi jaksossa. Sosiaalisesti, ciao!